Näin teet puherohkeuden kartan. Puherohkeuden karttaan merkitset paikkoja ja henkilöitä, jotka kuvastavat puherohkeuttasi tällä hetkellä. Kartta on rohkeuskeskeinen. Siihen ei siis merkitä niitä paikkoja ja henkilöitä, jotka aiheuttavat puheen lukkiutumista. Kartan avulla saat kokonaiskuvan siitä, missä ja kenen kanssa sinun on helppo puhua. Aloita harjoitus pohtimalla, miten haluat toteuttaa karttasi. Voit piirtää, kirjoittaa tai tehdä sen puhelimellasi. Mieti ensin arkeasi. Missä puhe sujuu rennosti tai ainakin kohtalaisesti? Onko sinun helppo puhua vaikkapa kotona, sukulaisten tai kavereiden luona, koulussa tai töissä tai harrastuksissa? Sijoita sinulle turvalliset paikat karttaan omiksi alueiksi. Merkitse ne paikat, joissa sinusta tuntuu erityisen turvalliselta ja helpolta puhua, tietyllä värillä, hymiöllä tai symbolilla. Lisää sitten alueille henkilöitä. Merkitse ne henkilöt, joiden kanssa puhuminen tuntuu hyvältä ja vaivattomalta. Merkitse myös ne henkilöt, joille pystyt puhumaan, vaikka se ei tuntuisi ihan yhtä vaivattomalta. Voit merkitä saman henkilön useammalle alueelle. Kaverille puhuminen saattaa esimerkiksi kotona tuntua turvalliselta. Harrastuksessa samalle kaverille puhuminen voi myös sujua, mutta jännittää hieman enemmän. Sen sijaan koulussa kaverille puhuminen jännittää paljon, etkä välttämättä merkitse häntä vielä sille alueelle lainkaan. Pohdi vielä lopuksi, tuleeko mieleesi muita paikkoja tai henkilöitä, jotka liittyvät puherohkeuteesi. Karttaan on tärkeää merkitä kaikki pienimmätkin puherohkeuden alueet ja henkilöt. Myös esimerkiksi lemmikit voivat olla tärkeässä roolissa kartalla. Päivitä karttaasi rohkeuden karttuessa. Lisää karttaasi uusia paikkoja ja henkilöitä, aina kun huomaat uusia tilanteita, joissa uskallat puhua. Kartan avulla pystyt seuraamaan, miten puherohkeutesi kehittyy. Tsemppiä harjoitteluun!